Se on Lehtoni Nurmio tässä, terve. Tämänkertaisessa videossa mä näytän, miten vaihdetaan vesipyörä 2021 vuosimalliseen nelitahtiseen Tohatsu perämoottoriin. Ensimmäisenä pitää ottaa tosta toi vaihde irti. Valitettavasti mä olin tossa vähän edessä, mutta kohta mä näytän millä tavalla tai missä kohtaa se vaihdeosa tossa on, eli tossa missä toi punainen nuoli. Sitten tässä on 4 pulttia, mitkä pitää sitten kääntää auki. Ja sen jälkeen kun nämä 4 pulttia on avattu, niin sitten tää lähteekin. Todella simppeli homma. Eli vaihde irti ja sitten noin 4 pulttia. Sitten meillä on tää irti tää perä tässä. Otetaan tästä 4 pulttia irti. Ja sitten me saadaan tää kotelo tästä käsiin. Otetaan se ensin pois siitä. Toi vesipyörä ja sitten toi metalliosa jää vielä tässä vaiheessa tohon. Otetaan ne sitten seuraavaksi tosta irti, niin pääsee näkemään minkä näköinen se vesipyörä on ja tarkistamaan, että missä kunnossa se on. Tässä kohtaa kannattaa jättää muistiin, että miten päin toi oli tuolla, että tulee oikeanlainen pyörimissuunta, kun vaihtaa ton sitten uuteen. Eli se otetaan tuolta pesästä pois. Ja sen jälkeen kun se on tuolta saatu käsiin, niin päästään sitten tutkimaan, että missä kunnossa se vesipyörä on. Tää vesipyörä näyttää olevan aika hyvässä kunnossa. Tässä on nyt 21 vuosimallia, niin tässä on 3 vuotta tullut nyt täyteen, niin ajattelin, että vesipyörä on hyvä vaihtaa tässä vaiheessa. Kunnon puolesta ei tosiaan olisi tarvinnut vaihtaa, että hyvän näköinen vesipyörä kyseessä. Sitten vaan uusi pyörä, eli nyt oli tärkeää muistaa, miten päin se kiertyy tonne. Toimii kans sitten oikealla tavalla, että vesi alkaa kiertämään siellä koneessa. Sinne vaan. Ja tästä täytyy tässä kohtaa katsoa, että tuossa on toi hahlo, niin tuolla löytyy sitten tuossa akselissa on tuollainen pieni osa sitten, minkä avulla se menee. Ja tässä kun tää laitetaan tuohon muoviosaan, niin tuossa on pari tommoista pylpyrää, tai miksikä noit nyt sanoiskaan, niin ne asettuu tonne, niin se lukittuu paikalleen. Nyt vaan pitää katsoa tää asento, kun lähtee sitten työntämään sitä tonne. Tässä kohtaa katsoo, vähän kiertää ja liikuttaa potkuria tarvittaessa. Sitten se naksahtaa näin. Sitten vaan noin taas pultit kiinni. Sitten kun pultit on kiinni, niin kannattaa tuossa huolehtia, että on vähän rasvaa tuossa akselin päässä. Niin sen jälkeen tätä voikin lähteä sitten asettelemaan takas paikalleen. Sinne vaan kohtuu suorassa, kun sen sinne laittaa tuohon muuhun moottoriin nähden, niin se saadaan. Ja nyt aluksi toi vaihde ei osunut tuolta kohdalle, eli joutuu vähän ottamaan ulospäin ja asettelee tuota vaihdetta tuossa näin, että se saadaan ala-asentoon. Sitten vaan laitetaan vähän muttereita kiinni, että toi pysyy tuossa paikallaan. Tää nyt pysyy aika hyvin, niin uskalla sen hetkeksi jättää ilman mutteria, mutta tietenkin tapauskohtaisesti kannattaa miettiä, ettei vaan toi todella kallis perä sitten putoa siitä. Tässä nyt on pehmeitä nurmikkoa alla, ettei hirveätä riskiä. Sitten vaan noin 4 mutteria tosta takaisin kiinni, tai pulttia, miksikä niitä nyt haluukaan ikinä kutsua. Ja sen jälkeen kun nämä 4 on tästä laitettu kiinni, niin tällä kertaa mä nyt kuvasin ton vähän paremmin sitten, miten tää vaihde laitetaan, että siirsin vähän kameraa. Eli tuossa avaamisessa niin olisi pitänyt tälleen kanssa samalla tavalla kuvata. Tässä on kannattaa niin kuin silloin avausvaiheessa ottaa kuva siitä asennosta. Nyt mä jätin tarkoituksella ton alemman mutterin tuossa sopivalle kohdalle, että mä en liikuttanut sitä juurikaan, niin mä tiesin, että mihin kohtaan tää sit asettuu. Että se vaihde toimii sit suoraan, niin välttyy siinä sit ylimääräisiltä säätöoperaatioilta. Eli tässäkin se meni nyt kerralla kohdalleen. Se kohta oli oikein. Eli nyt pyörii, vaihde on vapaalla. Vapaa-asennossa mä sen irrotin.
Sitten kokeillaan, laitetaan vaihdetta eteenpäin. Se toimii. Sama juttu, sitten laitetaan vaihdetta taaksepäin ja kokeillaan, että vaihde toimii. Sen jälkeen oikeastaan onkaan enää sitten testi, eli vedet päälle ja kone käyntiin. Tässä kohtaa on tärkeää katsoa, että tuo moottori pissaa. Ja sitten kokeillaan tietysti myös vaihteet molempiin suuntiin. Semmonen vartin homma vaihtaa tommoseen koneeseen, eli todella simppeli juttu T7 henkilölle. Se on moro.